tervetuloa uuden videon pariin. Tänään tutustutaan applikaation Rescue, joka on ravintoloiden ja muun muassa kauppojen tämmöinen applikaatio, josta voi hakea tuotteita, joita nämä toimijat ilmoittavat. Ja yleensä tuotteet ovat poistotuotteita, tyyliin eilisiä tai päiväykset alkaa lähenemään, niin sanottuja alennustuotteita. Ja juuri siellä ympäristössä, missä toimit, niin karttaa voit zoomata tai lähentää ja se kertoo, mitä palveluita on saatavissa sillä alueella. Ja sovellus toimii koko Suomessa ja katsotaan nyt nopeasti tuota applikaatiota, miten se asennetaan ja miten se toimii. No niin, tässä meillä on Android-puhelin, avataan Play-kauppa. Play-kaupasta voidaan hakea tuotteen nimellä, eli tuolta alareunasta, ja kirjoitetaan siihen RES ja Q-kirjain Rescue. Ja tarkka nimi on Rescue Club. Ja se on tuommoinen vihertävä kuvio, missä on vihreämpi tuommoinen Q-kirjaimen näköinen merkki. Ja meillä se on asennettu tähän avaan tuotteen. Ja tällä hetkellä ollaan itse alueella Imatra. Kartasta nopeasti näkee näitä pallukoita, mitkä on palveluita, ketkä näitä tarjoaa. Ja kun zoomataan ulospäin, niin siellä on paljon eri toimijoita sen mukaan, ketkä palveluita näillä alueilla tarjoaa. Ja täällä on sitten aika helppo alaspäin mennään, eli esimerkiksi tällaisia tuotteita on tällä hetkellä saatavissa tällä alueella, missä minä olen. Ja esimerkiksi, jos nyt vaikka tuosta otettaisiin tuo, niin ei muuta kuin täältä alhaalta sen jälkeen, kun maksukortti on lisätty, niin jatka ja pyyhkäistään oikealle. Täällä näkyy, milloin pitää noutaa ja missä se sijaitsee. Yleisiä arvosanoja on myös annettu tästä palvelusta. Ja tällä alueella, missä itse olen, niin käytän noin 3-4 eri yrityksen palveluita näissä Rescue-tuotteissa. Eli applikaatio oli siinä. Tänään tein yhden testiostoksen. Oli nimellä Ruokakassi ja siinä oli maito- ja ruokatuotteita. Ja tämä oli K-Marketti, tämmöinen pikkukauppa täällä meillä päin. Ja maksoin siitä 10 euroa. Mennään nyt katsomaan, mitä 10 eurolla sai. Ja katsotaan videon loppuun sitten, kuinka paljon siitä oli hyötyä. Eli katsotaan tuotteiden oikeat hinnat ja miinustetaan se ostohinta, mitä nyt maksettiin siitä. No niin, Rescue-kassi painaa noin 6-7 kiloa ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Gluteeniton appelsiinilla leivoskeksi. Kasvisnakki 10 kappaletta. Maatiaispossun palapaisti. Paljon tässä? 400 grammaa. Gingerbread baarista Oat Drink. Musta herukka keittoa. Keittiön maustettu rahka. Oho. Naapurin maalaiskana Crispy Wings Spicy 700 grammaa. PPQ pizza nyhtöpossu versio. Siinä on 300 grammaa. Sitten olisi ihan tuommoista pientä sämpylää, porkkanan siemen sämpylää. Lounassalaattia löytyy semmonen 400 grammaa. Kolmio leipää, pahtopaisti rieska. Ja viimeisenä kirjolohikiusaus. Kokkikartanoja 700 grammaa. No jopa oli. No niin, ja nyt pitää muistaa sitten, että tuotteessa oli päiväyksiä, joten kaikki tärkeimmät tuotteet, mitä voit, niin aion tänään valmistaa.
Eli paistan, lämmitän, mitä se sitten ikinä onkaan, ja tarvittaessa sen jälkeen pakastetaan vasta. Eli maitotuotteet ja salaattituotteet koitetaan kuitenkin saada tuhottua huomiseen mennessä, eli lounasta on tiedoksi ja näin edespäin. Koitetaan, että mitään ei heitetä pois.